Eli pitäisi saada näihin reikiin ja aina voittaa, ellei se mene tuohon sivulle. Nyt meillä on 10 yritystä ja me voitetaan ihan varmasti ainakin jotain. Mä luulen, että nyt kuitenkin tää on tosi helppo ja sitten me voitetaan 100 jotain Mariota meille. Noni, nyt tuli johonkin. Eli... Oo, menekö? Mene. Thank you! Siinä meidän palkinto. Ja oikeastaan me ei siis voitettu mitään. Me sovittiin ennen peliä, että jos me ostetaan 10 palloa, niin me voitetaan varmasti jotain. Siinä on 50 euron saavutukset, eli lahjat. Yoshi, onko se Yoshi? Yoshi, joo. Ja joku mini hamster. Joten ainakin suosittelen, että jos teille ehdotetaan, niin ottakaa tollasen. Money well spent.